think I can fly. Tällä viikolla lähti käyntiin kiertoharjoittelutreenit. Ja jos ei nyt rasva lähde, niin ei sitten millään. Hiki on. I'm a better rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die. Nyt eletään torstaita ja ensimmäinen viikko kiertoharjoittelutreeniä melkein takana. Alkaa näkyä jo vähän tuloksia. Ajattelin niitä teille tänään esitellä. Eli olkapäät alkaa kivasti näkyä jo. Ja vatsa on alkanut tiivistyä ihan selvästi. Vatsalihaksetkin näkyy. Kun oikeasta kuvakulmasta katsoo. Ei, kyllä ne siellä on. Ja sieltä tulee muutama hyvä oivallus tällä viikolla tuossa vatsatreenissä, niin heti huomaa, että tuloksia tulee paremmin. Ja Peppu on pysynyt ihan hyvin onneksi. Ja nyt olisi vielä vatsatreenin jälkeen pilatesta. Ja sunnuntaina mulla on vapaa syöntipäivä. Siitä ihan varmasti kuvia. Blogissa mä kuvaan jokaisen mun ruoan, mitä mä syön. Ja näillä mennään. Hyvä fiilis. Nyt on vähän yli 4 viikkoa Fitness Expo. 4 viikkoa 2 päivää. Ja ei voisi olla paremmin. Hyvällä fiiliksellä eteenpäin.